kiitoksia tosiaan tästä mahdollisuudesta tulla lastenpsykiatrian puolelta ottamaan tähän kantaa. Mä en ajatellut nyt siihen valvontaan, kun tässä on niin lyhyt tämä pätkä, ja mä ajattelin, että mä en ole kauhean hyvä niin kuin semmoisissa valvonta-asioissa, ja mä luulen, että lastenpsykiatrialla on aika vähän niin kuin siihen jotenkin mitään kauhean relevanttia sanottavaa, mutta että se laitoshuollon paperi, niin se on ehkä enemmän sellainen meidän selkeästi niin kuin yhteistä aluetta. Sehän oli niin kuin kaiken kaikkiaan tavattoman laadukas, että se oli ihan hirveän hyvin tehty, ja voin allekirjoittaa oikeastaan kaiken, mitä siellä oli, että siellä ei ollut musta mitään sellaista, mikä olisi niin kuin särähtänyt silmään millään muotoa. Hirveän kunnianhimoinen, että mä ajattelin, että jos me ajatellaan niin kuin tämän hetken todellisuutta ja sitä, mitä siinä paperissa lukee, niin vähän rupeaa hengästyttää. Mutta toisaalta ajattelen, että se on kyllä myös niin kuin hyvä asia niin kuin ajatella maailmaa sellaisena, millaiseksi se pitäisi rakentaa ja ottaa niin kuin tähtäin siihen, että tehdään oikeasti hyvää ja ei niin kuin ajatella sitä, että mitä kaikkia rajoitteita tässä maailmassa on siinä välissä, vaan että otetaan oikeasti niin kuin kunnianhimoiset tavoitteet. Se on sitten taas toinen juttu, että sit pitää tehdä sen tapainen niin kuin polku siihen ja priorisointi niihin asioihin, että mitä ruvetaan sitten oikeasti tekemään, että se muuttuu niin kuin sillä tavalla realismiksi, että ei niin kuin masennuta siitä, että 10 vuoden päästä, ihan varmasti 10 vuoden päästä ei olla vielä siinä, mitä siinä paperissa lukee, mutta 10 vuoden päästä voidaan olla ihan hirveän paljon pitemmällä ja niin kuin hyvällä matkalla sinne päin. Et musta se on ehkä semmoinen niin kuin tärkeä, että niin kuin ne stepit pitää tehdä konkreettisiksi, tavoitettaviksi ja sellaisiksi, että ne pystytään myös niin kuin sitten huomaamaan ja havaitsemaan, että hei, että me ollaan nyt menty tässä asiassa näin paljon eteenpäin. Että meillä on vielä matkaa, mutta että tässä on, niin kuin, että on välitavoitteita, koska jos se otetaan niin kuin liian iso askel, pakotetaan ikään kuin kerran, niin siitä ei tule mitään, se ei onnistu. Me ollaan lastenpsykiatriassa tehty niin kuin valtavan iso uudistus, ja se tehtiin juuri mun mielestä sillä tavalla niin kuin ehkä vähän liian isoin askelin, kun oltiin vähän kokemattomia siinä, mutta että niin kuin step by step, ja niin kuin kestäen se, että se mullistus niin kuin aikaan saa hirveästi härdelliä. Ja se ehkä musta, mikä tässä niin kuin kokonaisuutena on se niin kuin haastavin alue, on se johtaminen. Eli että mistä löytyy ne ihmiset, jotka kestää sen härdellin, mikä syntyy, kun asioita ruvetaan muuttamaan. Koska se herättää henkilökunnassa ihan valtavasti tunteita, se herättää niin kuin semmoista epämääräistä ahdistusta ja erilaisia ilmiöitä, jotka pitää vaan niin kuin sit kestää. Ja se on musta semmoinen niin kuin ihan kaikkien yhteinen juttu. Mä oon nyt noukkinut sieltä sille leikkaa limaa periaatteella muutamia semmoisia keskeisiä kohtia nimenomaan lastenpsykiatrin kannalta. Ja tämä on tietenkin tämä keskeinen asia, että silloin kun alle 13-vuotiaat pannaan laitokseen, niin se on todellakin aina on kysymys lapsesta, jolla on erityistarpeita sijoituksen suhteen, ja valtaosa niistä tosiaan on lastenpsykiatrisen hoidon tarpeessa. Eli se on semmoinen niin kuin hirveän tärkeä yhteistyön kohde, koska se on myös sitä porukkaa, joka voi tulla tälle yhteiskunnalle tosi kalliiksi ihan rahallisesti, ja sitten tietenkin jos ajatellaan niiden lasten niin kuin elämän kohtaloita. Eli siinä on niin kuin tavallaan se kohta, missä voidaan tehdä paljon hyvää tai voidaan jättää tekemättä. Sitten toinen asia, mikä tässä nyt on semmoinen, mikä minussa herättää kovaa huolta, on tämä, mä sinänsä en ole mitenkään niin kuin yksityistä toimintaa vastaan, se on ihan järkevää, että käytetään niin kuin yksityisiä alihankkijoina mahdollisimman niin kuin tarkoituksenmukaisesti, mutta toi, että jos 84% laitospaikoista on yksityisten tuottamia, 640 eri toimipaikkaa, niin kyllähän tämä vaikeuskerroin tulee aika mielettömäksi, että miten hallitaan tämä koko tämä kenttä, varsinkin kun ne mittarit on vielä kokonaan niin kuin puuttuu ja meillä ei oikein ehkä ihan tarkkaa tietoa, että mitä meidän pitäisi mitatakaan ja millä sitä onnistumista ja laatua sitten niin kuin luotettavasti voidaan sieltä mitata. Ja sitten kun me tiedetään vielä se niin kuin henkilökunnan vaihtuvuusasia ja sitä kautta niin kuin se opitun asian katoaminen, niin kyllähän tämä on tosi vaikea juttu. Ja joo. Ja sitten tuossa tosiaan toteamus, että sijaishuollon laitokseen lapsen oman elinympäristön eri toimijoiden yhteistyönä toteutettava jalkautuva hoito ja kasvatus on todettu olevan tehokkainta. Ja tämä nyt varmasti erityisesti nimenomaan ylipäänsä se, että se lapsen elinympäristö on psykiatrisessa hoidossa mukana, niin se on aina tosi keskeinen asia. Ja tietyllä tavalla se näiden lasten kohdalla vielä aivan erityisesti korostuu, koska heidän ongelmansa usein on sillä tavalla laaja-alaisia ja konkreettisia. Mä sanoisin, että näillä on usein erilaista neuropsykiatrista pulmaa ja muuta, joka niin kuin vaikuttaa siihen
niin kuin kaikkiin arjen toimintoihin, ja silloin se harjaantuminen ja uuden toimintatavan oppiminen, mutta se täytyy tapahtua siellä arjessa. Se ei niin kuin kanna, että me ikään kuin yritetään kaataa jotakin sen lapsen päähän, ja hän yleistäisi sen muualle, vaan se täytyy suoraan tuoda sinne, missä se niin kuin siirtyy siihen ympäristöön. Ja nyt mä hyppään vähän, koska muuten loppuu aika. Mutta siis musta sit toinen semmoinen keskeinen asia, mistä musta lapepöydissä on aivan liian vähän puhuttu, on tämä raha. Elikkä rahasta puhuminen on tosi tärkeää, ja musta rahasta puhuminen on myös, yksi meidän osastonhoitajana sanoi, että se on eettistä, ja mä oon ihan samaa mieltä, että niin kuin rajallisen resurssin maailmassa meidän täytyy todellakin puhua siitä, että mitä asiat maksaa, jotta me saadaan sillä rahalla mahdollisimman paljon hyviä asioita tapahtumaan. Ja lapsen sijoittaminen kodin ulkopuolelle on tosiaankin kallis vaihtoehto, ja laitoksiin sijoittaminen on kalliimpi kuin niin kuin sijaisperheeseen tai perhekotiin. Mutta sitten, kun me ajatellaan nyt laitoksiin sijoitettuja lapsia tänä päivänä ja tosiaan sitä heidän niin kuin profiiliaan, ja tiedetään, että se on sitä porukkaa, joka myös sitten käy esimerkiksi meidän akuuttiosastoilla. Niin ihan vaan tolleen vaihtoehtokustannuksena, että lastenpsykiatrinen vuodeosastohoito maksaa 400 000 vuodessa. Ja tietenkin niin kun, sillä voidaan aika paljon niin kun tehdä, että jos me ajatellaan vaikka jalkautuvaa hoitoa sinne laitoksiin, niin jos me niin kun toi summa käytettäisiin siihen, niin me saataisiin aika monelle lapselle niin kun ihan järkevää hoitoa sinne jalkautettua. Et ei tarvitse olla niin kun talousnero, että jotenkin ymmärtää, että se, että niitä heitellään edestakaisin laitosten välillä, niin se ei ole kauhean fiksu. Ja tämä minusta edelleen liittyy tähän raha-asiaan, että Lapen tavoitteena on tosiaan sijaishuollon kustannusten aleneminen. Ja se varmaankin pitäisi ajatella pikemminkin niin, että se tapahtuisi sitä kautta, että löytyy niin kuin vaihtoehtoja sijaishuollolle tai niin kuin tehokkaita ennaltaehkäisiä toimia. Sitä kautta siis varmaankaan ei voi ajatella, että tämmöinen tavoite toteutuu ikään kuin heti. Ja tämä minusta semmoinen ihan keskeinen, joka näkyy esimerkiksi meidän just niin kuin sairaalassa näissä akutisoituvissa tilanteissa ja myös nuorisopsykiatrian puolella, on tämä lasten kanssa arjessa työskentelevän henkilökunnan määrä, joka on ihan semmoinen niin kuin kauhean semmoinen palikkajuttu, että jos siellä on yksi ihminen ja 8 tosi häiriintynyttä lasta tai nuorta, niin se on ihan mahdoton yhtälö, se on niin kuin katastrofi, ihan jo niin kuin ikään kuin tämmöinen vähän niin kuin itse aiheutettu sellainen. Elikkä siinä täytyisi ilman muuta niin kuin luoda joku sellainen järjestelmä, missä tietyllä tavalla ryhmitellään sitä tai niin kuin sitä lapsen hoidon mä en tiedä, onko teillä olemassa joku sellainen, mutta niin kuin, että sitä määritetään sitä sen lapsen tarvitsevuutta, jossa pitää olla erilaisia ikään kuin dimensioita, jolla se tarvitsevuus voi ilmetä, ja sitten sen mukaan pitäisi olla niin kuin erilaisia ryhmiä, mihin se lapsi ikään kuin asettuu, ja sitten siihen jotenkin sitten se resurssointi pitäisi sitoa, eikä niin kuin jotenkin laitokseen tai lasten määrään tai ikään tai tämmöisiin niin kuin kauhean karkeisiin asioihin. Ja kyllä mä ajattelin, että tässä nyt, niin kuin tämä on musta semmoinen silleen tärkeä asia, että kun me tiedetään, että no siis Että se porukka, joka hoidetaan huonosti sijaishuollossa, tai jos hoidetaan huonosti ja jätetään psykiatriset hoidot saamatta ja niin edelleen, niin siitä aika iso osa joutuu vankilaan tai rikollisuuteen tai huumeisiin tai niin kuin päihdeasioihin sekaantumaan elämässä, niin ne tulee tosi kalliiksi niin kuin sit myöhemmin. Et tietyllä tavalla se pitää niin kuin markkinoida tämä asia sillä tavoin, että se satsaus se on niin kuin viimeinen hetki tehdä se satsaus. Tärkeä huomio oli se, että huostaanotetulle lapsille normaali arki itsessä on jo terapeuttista. Se on tosi tärkeä. Ja tämä on minusta semmoinen, joka mä aikanaan kävin aika paljon tuolla parissa lastenkodissa erilaisten lasten asioissa. Minulle tämä niin kuin sosiaalilastenpsykiatria on aina lähellä sydäntä. Ja mä havaitsin sellaisen niin kuin ilmiön, että se henkilö, että jollain tapaa se niin kuin mun mielestä se lasten kokema niin kuin arvottomuus tarttuu siihen henkilökuntaan. Että se lastenkodin henkilökunnan on kauhean vaikea nähdä sen oman työnsä arvoa. Ja sitten taas niin kuin lastenpsykiatrin näkökulmasta se on niin valtavan arvokasta. Nimenomaan se niin kuin ihan tavallisen arjen, ihan tavallisten struktuurien pyörittäminen, joka tuo lapsen elämään niin kuin sen mahdollisuuden, että hän voi lähteä kehittymään. Ja musta tämän korostaminen on aivan niin kuin keskeistä. Se tietenkin
kun nämä on erityisiä lapsia, niin ihan niin kuin erityislapsen vanhemmiltakin edellytetään niin kuin paljon isompaa kyvykkyyttä kuin jonkun tavallisen lapsen vanhemmilta. Niin tässä on vähän sama juttu, että siltä henkilökunnalta edellytetään tietynlaista niin kuin ylimääräistä ymmärrystä. Mutta sitä ei pidä musta liikaa korostaa, koska niin kuin myös ihan hirmu tavalliset asiat, ihan tavallinen niin kuin empatia, ihan tavallinen maalaisjärki ja semmoinen lämmin suvaitseva, mutta napakka suhtautuminen on niin kuin kaikille lapsille hyvä juttu. Ja sitten voidaan erikseen miettiä sitten kunkin lapsen kohdalla sitä, että mikä sitten on jotenkin semmoista spesifiä, mutta se on aika paljon niin kuin rajatumpaa ja sen ei tarvitse olla niin läpilyövää, eikä kaikkien tarvitse siitä olla niin kauhean hyvin perillä, että kunhan siellä on niin kuin semmoiset niin kuin perusarjen yhteiset periaatteet samanlaiset ja järkevät ja niin kuin nimenomaan vain järkevät, niiden ei tarvitse olla kauhean terapeuttiset. Eikä toi tietenkin, että hyvät vuorovaikutustaidot, dialogisuus ja oman toiminnan reflektointi, ja näitä voi tukea. Siis, että tietenkin yksi on koulutus, mutta se aina häviää sitten, kun ihmiset vaihtuu ja muuta sellaista. Se tärkein koulutus tapahtuu siinä yhteisössä, ja taas siinä mä ajattelin siellä johtajuutta, eli siellä laitoksen niin kun sisällä olevaa johtajuutta, sitä mikä on siinä arjen pyörittämisen tukena. Plus sitten niin kun työnohjaus ajatellaan liian usein semmoisena, että sinne mennään sitten oksentamaan kaikki semmoinen, mikä tuntuu niin kun hankalalta, ja se on vaan semmoista ikään kuin jaksamisen supporttia, mutta se voi olla, jos työnohjaus valitaan järkevällä tavalla, niin se voi olla myös vähän semmoista niin kuin coachaavaa tai kouluttavaa tai niin kuin päämäärätietoista, että siinä kanssa johto voisi olla niin kuin ikään kuin aktiivisemmin vaikuttamassa siihen, että millaisiin tavoitteisiin sitä työnohjausta tehdään ja miten se tukisi sen henkilökunnan, niin kuin, ei pelkästään jaksamista, vaan myös nimenomaan semmoista niin kuin sisäistä kehittymistä siinä, että miten ne pystyy reflektoimaan. Ja tämä itsereflektiohan on varmaan se kaikkein tärkein, että pystyy tunnistamaan omia reaktioitaan, joita nämä lapset niin kuin väistämättä herättää, ja pystyy pysäyttämään sen oman niin kuin selkäytimestä tulevan refleksinsä ja toimimaankin sellaisella tavalla, joka on rakentava sen lapsen kannalta. Ja nyt mä oon jo käyttänyt aikani. Elikkä mulla oli yksi ehdotus. Sen mä sanon jo. Se oli se tossa. Elikkä kun tuossa nyt sanotaan, että laitoksen henkilöstössä tulee olla terapeuttista osaamista, mä en ole ihan varma, että onko se välttämättä pakko olla siinä laitoksen henkilöstössä se terapeuttisen osaamisen. Mä ajattelin, että sen laitoksen henkilöstön pitää olla niin kuin lämmintä, avaramielistä, lapsista tykkäävää ja keskustelevaa ja dialogiin pystyvää ja kaikkea sellaista elävää. Mutta sitten mä ajattelen, että nimenomaan sillä hyvällä yhteistyöllä siten, että niin kuin erikoissairaanhoidosta tai jatkossa erityistason lasten psykiatriasta tai mikä se nyt sitten onkaan, niin olisi joku semmoinen tiivis jalkautuva yhteistyö. Meillä olisi ihan siis semmoinen ehdotuskin, että me lähdettäisiin kokeilemaan sellaista niin kuin lasten, mitä meillä on vähän ollutkin aikaisemmin, mutta joka on vähän niin kuin sammunut, mutta että olisi niin kuin samat ihmiset, jotka tulee siihen samaan laitokseen. Ja että se ei olisi pelkästään niin kuin lapsikohtaista, vaan että se olisi niin kuin semmoista yleisempää ikään kuin yhteistyötä, konsultatiivista, koulutuksellista ja yhdessä tekemistä. Ja lähdettäisiin nyt vaan niin kuin rakentamaan sen tapaista asiaa. Siksi, että mä ajattelin, että tämä arjen hoitava vaikutus vs. spesifit menetelmät, niin siinä pitää olla musta kauhean tarkka, että sitä ei lähdetä liikaa sotkemaan. Sitten jos niin kuin kaikki on semmoista niin kuin terapeuttista sössöä, niin sitten kukaan ei enää tee semmoista ihan tavallista, niin kuin, että nyt muuten syöt, kun nyt on ruoka-aika. Vaan sitten ruvetaan niin kuin miettimään, että pitääköhän sen syödä, kun silloin niin paha olla. Ja se ei ole kauhean hyvä juttu. Joo, no kiitoksia. Mä en nyt näistä muita sitten.